Pessi tässä Bassopista, moikka. Mä näytän nopeasti, miten Shimano E6-tonnisen ja Shimano E5-tonnisen kellot vaihdetaan nyt, kun näitä kelloja edelleen käännellään. Täällä näkyy, että kello on väärin ja kaikki tapahtuu täältä. Eli pidetään ylä- ja alanappia pohjassa hetken. Saadaan valikko auki, jonka jälkeen valitaan alemmalla napilla kello. Ja mustaa nappia painamalla mennään itse kelloa ja otetaan tuolta se tunti taaksepäin, mitä nyt ollaan siirrytty talviaikaan, ja sitten mustalla vaan pois. Jonka jälkeen käännetään ihan pohjaan ja exit. Näin. Tämmönen nopea video tällä kertaa. Nähdään taas.